Katsotaan nyt sitten, onko tämä prässäys onnistunut. Kyllä mä luulen, että muuten, mutta se, että täällä on neljä näitä ohkosia vanerilevyjä. Eli tarkoitus on saada kaksi niistä paksumpaa. Että irtoako ne sitten toisistaan, ettei se ole liima mennyt sieltä välistä sitten pursunut tonne. Uskoisin, että ei ole ongelmia, mutta en tota tiedä. Jonkun verran vuotoa näköjään on tuolla sisäistä vuotoa, että kun se oli 5000 kilossa, niin nyt on puolet painista hävinnyt yön aikana. Että ei täällä ulkoisia vuotoja kyllä ole. Sen verran on painetta hävinnyt sylinterin ohitte. No, hyvät patikat tähän hommaan. Tossa kun eilen sahasin poikki ja mulla on suhteellisen uusi terä siellä, niin eikös vaan ollut naula sopivassa kohtaa. Aina kun tulee uusi terä, niin se naula sieltä löytyy. Irtosase. Kyllä se vähän liima on sieltä pursunut läpitte, mutta ei niin paljon, että on sitten jämähtänyt kokonaan kiinni. Tässä toi toinen levy sitten. Tää onkin vähän. Pikku se otti kiinni noista, mistä nyt oli ylitte tullut, mutta joo. Nämä täytyisi nyt sitten säilyttää vastaisuuden varalle. Tietää mitä niillä tekee sitten. Ettei vahingossa laita
polttopuiksi. Ihan siisti tuli. Näille sitten vielä. Käydään sahaamassa. Ja tästä jääkin yksi ylimääräinen. Joo, käydään sahaamassa toi vielä. Niin.
nämä lasit aina silmälasit, niin aika pölyy. Ei näe mitään. Kaikissa kolmessa kehikossa. Täytyisi ruveta seuraavaksi. Tämä nyt, mutta sitten kun rupean tekemään, niin paneelia laittamaan. Sahaille paneelit näihin. Tässä on niin vähän aikaa enää, mutta vaimo pääsee tänään töistä 2 tuntia aikaisemmin, niin lähdetään kaupalle, niin itse ruvetaan enää ottaa sitä hommaa. Luulen, että teekö tänään ollenkaan enempää. Siinähän ne nyt edistyi sitten taas. Saatan ruveta tänä iltana vielä panelointia tekemään, mutta se nyt riippuu. Sieltä on tulossa talvi tännekin. Kiikun kaakun pakkasella ja yön aikana on vähän luntakin tullut. Näkyy tulevan lisää. Jos tästä tuli sitten kuitenkin jollain tavalla valkoinen joulu. En ole kattanut säännöstä. Mut siinä on nyt tuulimylly homma taas pikkusen eteenpäin. Ja on todettu, että hydraalipressiä voi käyttää tässä liimauspressäyksessäkin hyötynä. Ettei vaan pelkästään metalliosien prässäykseen tai laakeritten irrottamiseen ynnä muuhun. Hyvä, että tulee monipuolisuutta sille. Se oli aika paljon hankalempaa pelkillä vinkoilla niitä puristella. Joo. No.